Huhuu. Kiitos. Tonni humpsahti rikki tuossa pääsiäisen aikaa. Ja kyllähän niinku, en tiedä, siis edelleen on vähän semmoinen fiilis, että mitä, tapahtuuko se oikeasti vai miten tässä nyt tällä on käynyt. Aika makea. Melkein, tämä on melko vappunen homma. Ja mä oon vieläkin häkeltynyt siitä, että tässä on niinku 4 kuukauden sisään tullut luku täyteen, mikä oli mulla yhtenä tavoitteena silloin, kun YouTubeen rupesin tekemään, että se tulisi 2 vuoden sisään täyteen. 2 vuodesta tuli 4 kuukautta, mikä on aika uskomatonta. Ja vielä uskomattomampaa tästä tekee sen, että mun elämä on ollut aina aikaisemmin semmoista, että mulle on tapahtunut asioita, joihin mä oon reagoinut. Ja mä oon mennyt sitten sen mukaan. Eli mä oon mennyt vähän virran mukana. Että tehdään sitten, kun asiat on tapahtunut, eikä muovata itselle ikinä mitään niin kuin etukäteen. Mutta ei ainakaan ajatuksen kanssa. Ja nyt viime vuonna, kun jäin työttömäksi, mä kelailin mun elämää, että minkälaista se on ollut ja minkälaista mä ehkä haluaisin mun elämä olevan. Ja kun mä huomasin tuonne, että mä oon enemmän mennyt se virran mukana, kun että mä olisin ollut itse aktiivinen tekijä siinä omassa elämässä, päätin, että mä haluaisin kokeilla sitoutua johonkin semmoisen, minkä mä itse päätän, mihinkä mä itse muovaan ne mahdolliset välietapit ja mahdollisen lopullisen tavoitteen. Että pystyykö mä tekemään jotain asiaa, vaikka just sen 2 vuotta, niin että mä oon valmis myös muovaamaan mun sitä ympäröivän elämän sen mukaan, että se homma onnistuu niin, että mä oon tehnyt sitä sen 2 vuotta. Että minä sitoudun siihen. Ja mua pelotti. Niin mietin sitä monta yötä ja iltaa ja aamua ja päivää, että pystyykö mä tehdä semmoista. Ja jos mä lähden yrittämään, niin mä luultavasti vaan epäonnistun. Että ei musta ikinä ole siihen, että minä 2 vuotta tekisin mitään säännöllisesti. Saati sitten, että vielä senkin pitempään. Tai ajattelin, että on hyvä, jos minä kuukauden edes jaksan tehdä jotain tavoitteellisesti, mihinkä mä sitoudun. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että tämä homma on tehty nyt vähän paljon 4 kuukautta. Ja mä oon päässyt siihen mun 2 vuoden tavoitteeseen. Mikä ihan törkeä hienoa ja siitä teille kaikki kiitos. Et ilman teitähän tähän ei olisi tilanteeseen päästy. Ja mua edelleenkin jännittää se, että pystykö mä tekemään tätä vielä sen seuraavat vuoden ja 8 kuukautta. Tulisi vähintään se 2 vuotta, ellei mielellään vähän päälle täyteen tätä tubettamista. Mutta tää on antanut tosi paljon, vaikka on vain 4 kuukautta, mutta kuitenkin 4 kuukautta on pystynyt sitoutumaan, että joka viikko on tullut joku filkka. Joskus on tullut 2, joskus on tullut 3 per viikko. Ja tässä on myös auttanut ihan älyttömästi se, kuinka te olette tuonne kommentoinut, olette tsempannut, olette laittanut viestiä. Mulla on ollut ihan törkeä mielenkiintoisia keskusteluja teidän kanssa. On soitettu videopuheluita, on laiteltu viestejä, on soitettu normipuheluita, keskusteltu elämästä, olemisesta, yrittämisestä, yrittäjyydestä, kaikesta vähän niin kuin maa ja taivaan väliltä. Se on antanut niin kuin mulle sitä boostia, että hei, jotain muutakin voi kiinnostaa ehkä samat asiat kuin itteeni. Ja sitten kun siinä syntyy tämmöisiä yhteyksiä toisiin ihmisiin, niin onhan se niin kuin sehän, että vau, että vähänkö siistiä. Ja tuo sitä lisää energiaa siihen tekemiseen. Ja vielä tähän mennessä ei ole ollut semmoista fiilistä, että tämä olisi mitenkään pakkopullaa. Et toinen asia, mikä mun elämässä tällä hetkellä on, missä mulla on pitkän ajan suunnitelma ja mihinkä mä oon sitoutunut, on tuo juoksu- ja maraton tavoite. Niin siinä on ollut sitä, se alkoi jo viime vuonna itse asiassa kesällä, tämä juoksenteluhomma. Niin siinä on ollut semmoisia hetkiä, että voi olla sillä, että Mutta sitten kun siihen on sitoutunut ja on päättänyt, että se pitää tehdä ja se tehdään, niin, ja sen menee ja tekee. Siis enää ei käy mielessä sitä semmoista valintaprosessia, että lähdenkö vaiko enkä.
se on ihan yksilöllisesti, miltä minusta tuntuu se juokseminen tai mikä fiilis mulla se sinä päivänä on tai sataako ulkona vettä tai vanhoja mummoja tai pappoja, lenkkarit jalkaa ja ulos ja juoksemaan. That's it. Ei siinä, se vaan on. Ja semmoinen on ehkä tuonut myös tähän tupeen tekemiseen sitä selkeyttä ja varmuutta. Että kun on pystynyt sitä juoksua jo tekemään kohta vuoden, tämä tupeen tekeminen, kun tämä ei tunnu niin pahalle kuin se juokseminen, niin tätä on kiva tehdä. Ja mä oon huomannut, että kun me olisi sitä juoksua tähän vuoden, niin kyllä me voin tämmöistä kivaakin asiaa tehdä pitkäjänteisesti. Ja tästähän kun tuli sitten mieleen tämä tämmöinen lausahus, sitaatti, en tiedä kenenkä se on, mutta se, että sitoutuminen tuo vapautta. Tämä on ollut mulle joskus nuorempana tosi mörkö tuo sitaatti, se on kummitellut mua parikymppisestä asti. Ja mä mietin, että sitoutuminen tuo vapautta, että pöhpah. Mä en halua olla sitoutunut mihinkään, että silloin mä oon vasta vapaa. Mikä varmaan toimikin siinä elämäntilanteessa silloin nuorempana huitsuttelijana. Mutta nyt kun sen on juoksun osalta kohta vuoden ajan sisäistänyt ja nyt tämän tupettamisen osalta on mennyt 4 kuukautta, niin onhan sitoutuminen tullut sillä vapautta, että mun ei tarvitse enää poukkoilla sinne tänne tuonne. Kun mä voin tehdä joitain asioita, niin kuin nyt nämä 2 asiaa, mä saan niistä itselle sen, kun mä on saanut tehtyä ne asiat päivittäin tai viikoittain, niin tulee semmoinen täyttymyksen tunne. Tulee se, että mä oon saanut jotain aikaiseksi. Pitänyt lupauksen, minkä mä oon itselleni tehnyt. Niin se tuo semmoisen hyvän olon fiiliksen, mikä on ihan kiva, koska on paljon kivempi, kun on hyvä olo, kuin se, että ei ole hyvä olo. Yleensä sitä kautta tuleva vapauden fiilis, että ei tarvitse miettiä, että tekisikö jotain muuta ja mikä se voisi olla. Ja sitten lähtee siihen kierteeseen, että funtsii kaikenlaisia vaihtoehtoja, mitä sitä tekisi. Ja kun niitä vaihtoehtoja on nykyään ihan tuhottomasti. Ihmiset tietää eri asioista niin paljon ja eri vaihtoehdoista, miten asioita voi tehdä. Että tulee se analysis, paralysis. Siis ihan liikaa kaikkea höttöä. Ja nyt kun on tähän 2 asiaan, omaehtoiseen, vapaaehtoiseen asiaan, kun on sitoutunut, niin se on vapauttanut ihan älyttömästi energiaa, älyttömästi myös aikaa, kun ei tarvitse miettiä, että mitä sitä tekisi. Kun tekee näitä asioita, mihinkä on sitoutunut. Hyvin simppeli. Tämä on ollut kyllä ihan uskomaton matka niin kuin omassa oppimisessa tämän asian osalta. Ja siinä, mitä sanoin aikaisemmin, että teiltä on tullut niin tajuton määrä niitä kommentteja. Ja te olette ollut tukena ja apuna. On tullut henkistä tukea, on tullut sanallista tukea. Ja sitten se kaikki, kun on kombinoitunut tähän, että on saanut itsekin tehtyä, revittyä itsestä irti sen, että pystyy sitoutumaan johonkin, niin ai että kun minulla on hyvä fiilis. Ja minä haluaisin jotenkin antaa sitä takaisin. Onko se sitten nämä videot, mitä minä teen, että minä pystyn tätä kautta välittämään sinne kurun toisellekin puolelle sitä, että ei elämä ole synkeitä metsää, vaan se on myös päivänvaloa ja aurinkoa. Ja oli se tilanne minkälainen vaan, niin loppujen lopuksi sä itse päätät, kuinka sä siihen suhtaudut. Jos näistä videoista joku toinen löytää itselleen inspiraatioita, saa motivaatiota, saa valonpilkahuksia sinne omaan olemiseen ja tekemiseen tai uusia näkökulmia tai ajatuksia tai jotenkin sysää eteenpäin tai antaa työkaluja johonkin haasteelliseen tilanteeseen tai ylipäätään ongelmien ratkaisuun tai ihan peruselämiseen, niin hemmetin hyvä. Silloin minä olen myös onnistunut siltä osin, että minä pystyn antamaan teille takaisin jotain. No mitä sitten jatkossa? Nyt kun se tonni on täynnä, niin tämä tuli nyt 4 kuukauteen. En tiedä, en halua vielä asettaa mitään numeraalista seuraavaa tavoitetta, että pitäisi saada joku X määrä seuraajia tai katselukertoja tai ylipäätään yhtään mitään. Minä haluan sen jatkumon, että me pystyn tarjoamaan teille joka viikko jonkun hyvän, laadukkaan pätkän, mistä on teille apua, hyötyä
Oli se viihdettä, oli se sitä, että te katsotte, että tuolla mökeiltään menemään, että onneksi meillä asiat on paremmin. Tai ihan mitä vaan, kunhan minä saan annettua teille jotain hyvää takaisin siitä, kuinka paljon hyvää me on teiltä saanut. Se on se minun seuraavien videoiden kontentin tarkoitus. Ja se tulee olemaan varmaan tuleekin olemaan just tätä arjen kuvaamista, fiiliksiä, työttömyyttä, mahdollista työllisyyttä, ehkä yrittäjyyttä, lasten kasvamista. Ja sitä mitenkä tämmöinen tavallinen nelihenkinen perhe elää tässä maailmantilanteessa. Ja vähän kaikkea siihen liittyvää. Ja sitten näitä omia hassuja ideoita ja ajatuksia. Näillä me mennään eteenpäin. Ja kiitos kun olette katsomassa, ja jos näistä videoista ei tykkää, niin sekään ei haittaa mitään. Näitähän ei ole pakko katsoa, ja minun mielestä onkin hyvä, että ihmiset tykkää erilaista asioista. Kunhan ihmiset vaan löytää itselleen sen, mistä ne tykkää, eikä jää kiinni siihen, mistä ne ei tykkää. Se on semmoista ajanhukkaamista minun mielestä, että kiinnitytään johonkin, mikä ei itselle ole soveliasta omalle sielulle ja elämälle ja mielelle. Menkää ihmistä, tehkää niitä asioita, mistä te tykkäätte. Niin tein miekin. Ainakin suurimman osa ajasta pyrin niin tekemään. Mutta eipä mitään. Mulla on tuossa 2 sairasomalaista pientä ihmistä täällä, niin miepäs lähden ihmettelee päivää heidän kanssa.